Kyllä ja lällällä. Katoa, mikä siellä oli. Hänemmalle viikekin, siinä oli irti tos. Jyväs hyvän noita sukkulaapisaharoita. Joo, tässä on kohta luuleossa. Kävinpä kipparaamassa koivuja tuonne. Ja mennä hakkee tuosta. Muutaman varaosa liikkeen pihalta, niin pari diimapussia. Joo. Siinä on käynyt pikku harakiri, en tiedä mitä on käynyt. Toinen pultti on mennyt poikki ja toinen on vielä paikalla. Pohja on. Pohja on paskana tuosta pussista, en tiedä miten se on. Dekkat on pultit päässyt löytymään, en tiedä mikä on. Ei ollut eilen illalla tuolla Tervolossa ainakaan kokahteli. Tuota lamppua minä ihmettelin tuossa. Mulla heti pisti tälle jo silmään nyt, kun minä renkaat tulin kokeilemaan tänne. Pussi on mutkalla. Pitää alkaa selvittelemään toi. Poistuin. Maanantaina, eiku... Nyt on eiku tiistaahan se. Tiistaina tuota... Vaihdin ilmapussin, niin käydä hakemassa tuota... hallille niitä. Onpahan tuota hyllytavarana sitten, jos tarvii. Minä tulin siihen johtopäätökseen eilettäen, kun minä tuota... mietin ja olen tietysti miettinyt aikaisemmin sitä, että... se on melko raju homma. Jousi kaikki, niin koko akselistolle tuo... kun on noin jarrut päällä tuossa... kärryssä, kun... kuormaa tehdään, niin... kun se vääntää niin jumalattomasti niitä akseleita. Akseleita, kun tuota liuvut pukkaa taakse ja takana se ei niinkään, kun keula se on pahin, kun se väännättää niitä. Tänne nämä hätävilikot päällä ajaa jo täällä, kun se oli tuolla aikaisemmin, oli jo tuolla näitä saatana Oliko se Eeppa? Oli se vissi. Totta, niillä pitää hätävilkot olla päällä, kun ne täällä ajassa. Tuossa se on tuo iso jättiläissääski, mikä se on tuo. Tolokun kokoinen sääsken näköinen, mutta 100 kertaa iso. Niin tosiaan se jarruhomma, niin ei se soralla niinkään, sorallahan se antaa niin enemmän periksi tuo pinta, mutta tuota, asfaltillahan se on tuota, melko lujilla. Se on melkein kun asfaltilla lastaa, niin se kato otettava duomatiikki irti ja jarrut löysätän. Niin, siinä se hakkoo paikkansa, niin kuin se pientalo itse asiassa. Viikolla lauantaina, kun se oli. Kahtoin. Finna.fi. Se on semmonen, mikä se on, niin kuin joku kansallis videoarkisto, kun se on nimeltään. Niin. Nyt meni korvettes. Saatan. Finna.fi. Ja siellä on kaikkea klassikkoelokuvia vuosikymmeniä ajalta.
sieltä löytyi elämäni vonkamies ja nuoruuteni savotat, niin kahtoinpa yhteen kyrppään ja silloin lauantain. Joo, niin siinähän tosiaan oli satusetä, tuli tuota kertomaan pokloon. Niin tosiaan, sehän se jäi vielä kertomatta, Herkko sanoo siinä. Kahvilla istuvat siinä pihalla, niin satusetä alkoi, että annanko minä kerron sulle vielä yhden poklomin, niin Hermannilla meinasi alkaa pinna loppumaan, kun se sanoo siinä. Että niin tosiaan, sehän se jäi kertomatta vielä. Peruutta antaa korvetelle kyytiin. Nyt se meni tuosta tie yli. Tein elämäni nopeimmat kaupat tänä päivänä. Melko lailla 24 tuntia kerkesi kelekka olla myynnissä, niin meni kaupaksi. Minä ottaa kokkeilla. Mulla se ollut aika viime syksynä oli myytävänä silloin, kun lumet alkoi tulla maahan. Ja kun hinnat oli pilivissä kelekolle, niin ei yhtään kyselyä tullut. Minä ostin, että tohinko minä näin kesäaikaan myyä sitä, että sehän menee pirun niin halavalla, vaan ei siinä nyt oikeastaan, kun miettii, että 4 vuotta on ollut se kelekka, niin voi sanoa, että ei tullut takkiin siinä kaapassa. Tää pikkusen edullisimmin sitä näin kesäaikaan loppukesästä, alakusyksystä kaavitellaan niitä, että saa menemään. Niin, mä otan tyhjää seisoo, ei minä oo ihan varma, että ei sillä tuu ajettua. Mutta samaa myyä se, mutta kun menee on huonommaksi vaan, kun se seisoo sillä tallissa. Piste sitten ihan pirruttaa myyntiin sen. Muutamia siihen tuli moottoripyörän vaihtoehdotuksia. Ja sitten naurettava alle sen minun pyyntihinnan niitä tarjouksia, mihinkään edes vastatakaan tuli. No siinä olisi kyllä ollut itse asiassa unelmamoottoripyörä itselle, mitä on itse haaveillut. Tonninen GSX-R Suzuki. Ja olisi antanut väliin rahaa vai? Minä, että en minä tuota ala. Alan moottoripyörän vaihtamaan, kun mulla tässä on vähän niinku muita suunnitelmia. Niin. Minä ottan only cash. Tuossa. Siinähän ne näkyy tuota. Mutta mä käyn hakkeen tuosta. Siinähän niitä on. Piti pimppivalot sammuttaa, kun pollariautoja liikkui tuossa nelostiellä, että ne ei pyörähä tuota. Jälääkö. Ruko on terävä tuo puntin laita. Menee sormesta läpi. Miten on siinä kaikkein vähitepä? Pyörisämme suuhun. Noi. Oho! Onkohan tuo mikään vastanäky jossain lehdessä, niin oli sillä alle yrittänyt, matala sillä alta ajan. Luuläjä! Nää alkaa taas kohta armottomat. Jääkiekkohan, millähän se alkaa SHL. SHL, niin ei ne elokuussa, mennäänkö ne syyskuussa? Onko ne vielä syyskuussakaan alkaa, kun ne edes nämä mestaruussarjat? Sehän alkaa armoton painostaminen näitä paikallisia kollegoita kohta. Nehän on 100% kaikki muut, niin luulee on faneja, paitsi minä en. Minun väri on vihreä, ei ole tuota puoluekanta. On pelipajan väri. Vihreä valaako kulta. Kullitettu. Karstaat, Färjestad, Paul Kluppen. Minä tällä vissiin aikana. Viimeksi kun olen täältä hakenut varaosia silloin jollain videolla, niin tässä on tämä iso Stora Coop Marketti, niin sen jälkeen tässä on Klaas Ulssonit ja Henkka Maukat ja mitä tuossa on kaikkea. Sitä lähdettiin tuonne, muistaakseni.
Tuolla oli se yksi varaosaliike, mitä minä silloin kävin hakemassa. Kumivarsivaloja ja mitä sillä oli kaikkea muuta. Siinä lukee Haparanta ja Kiruun. Tässä ei varmaan tarvi vilikkua laittaa päälle, kun tästä ei mennä kuin yhteen suuntaan. Oi. Savikkolainen. Peru meni aivastuksen takia ohi nyt tämä. Eiltä tullutkaan enää autoja. Tienmaalajia on nyt liikenteessä. Niitä oli tuolla Matarengissäkin vetivät siihen. Siihen kylän kohdalle on vetänyt tuota uutta aiheeseen asfalttia, kun ne laittavat vaan sen kiveen siihen pintaan. Niin. Näkyy maalalle, vaan kun minä lähdin kalliksi, eikö tuonne ylikain tuota överkalliksia kohti ajamaan, niin just jos sitä koukkasin niin nokaa eestä, kun tuli ne maaliaatot sieltä. Yhkään kohta kaamos alkaa ja kaikki yöhki. Nyt on 8. 3,5 kuukautta. Elämme jälleen synkkiä hetkiä. Hyi. Ja pitkä talavi, lunta ja hyi kaikki. Pakkasta hyi. Semmosta. Ei ollut oikeastaan mitään tähellistä, mutta tarviiko tuota nyt ollakaan. Välillä vähän raatihommia. Ja kiitoksia paitapallaatteesta, niitä on tullut rutkaasti sähköpostiin ja kahvikupissa on kuulemma kahvi pysynyt ja paijat on ollut sopivan kokoisia ja miellyttävän tuntuisia. Niin kuin minä sanoin, niin silloin tilaa tässä, että nyt mulla itse asiassa on niin päällä tämä musta harmaa paita, niin on kyllä tämä on kyllä mukavan tuntunen paita. Kannatti maksaa tosiaan vähän enempi kuin mitä halapoja lisuja. Mulla on siellä vielä tosiaan laatikossa niitä, mitä tilasin, niitä halapoja, niitä Fruit Loomitin paitoja, niin pitää tehdä niistä, jotta spessupaitoja, spesiaalipaitoja, keksiä jotta ja painatella niihin jotain, en tiedä vielä mitä. Semmosta. Joo, sehän meni aika nätiisti. Eiku millä napilla se vaihtaa tuota. 2 minuuttia jäi tuota. 4,5 tuntisesta. Tänään menee justiinsa tasankohan minä tuohon. Saan veivattu tuon nosturille, niin varmaan piipittelen. Tein panon tätä pimperävaloja päälle, niin näkee tuon kuluman, missä se menee. Olisiko se nyt fantastisia hyvästi? Mitenhän se oli se virtahomma, kun minä... On katse pysynyt päällä. Luotetaan, että se on pysynyt päällä, kun minä tuota. Sammuksissa käytin tuolla piitteessä. Ei, sinähän on vielä maratonin verran matkaa tuonne nosturille. Annaanko se tuohon viikkiin? Tarvittuu käsijärjen kanssa värkät. Nokkelanpa nyt. Eikä te tuon vertaisesta katkassu tuota taakkoa, ei se kyllä kerennyt. Minuuttia kallat tosi. No siirre, onhan tässä 1,5 tuntia aikaa sitä siirre. No pitää mulla nuo letkut vaan nyt laittaa tuosta ylettimestä. Minä tiedän miksi ne on. Vielä ei sitä oo saanut perryttää. Niin. Tuota. Mitä mulla piti puhistaa noita liitti? Niin kun ne roikkuu tuolla sivulla, niin perkele ne jääpi tonne kun yletintä vettää sitten.
litistyvät vielä tuonne puomin väliin, kun ne menee yhteen. Yletintäkö vettää sisään. Litistyvät vielä. Noin. Mutta se samalla nähdään, onko tällä virtaa vai ei. Millähän tällä virtaa oli. 9,4 senttiä taaksepäin. Äkkiseltä vilikasi. Kyllä se aina. Ja joskus se on jäänyt tuo paine, se on sitten mennyt perseelleen koko taakka. Kato, se meni justi. Just eikä me lehki. Otetaan mä kainalo alta poistu. Kaakosijätimentu. Köysi, kun se ei oo. Oho. Pyrkö häkki työvalo Ögonin. Siitä yletin päälle. Joko ne. Laitanko minä tässä ne nyt, vai miten minä laitan? No sepä nyt on kyllä ihan sama. On ne sillä, että pystyy kääntämään. Miksipä sitä ei pystykään. Kun ne könöttää tänne sivuun päin nuo letkut. Katso, että mikä niissä mättää. Miksi se tekee nää? Siinä on vähän niinku punneilla osa noista letkusta. Jaa. Sehän tietenkin niin. Meikäläisen tuurilla niin keikkaa Johannis suuntaan, jos. Koura auki sen. Eikö koura kiinni jättää tuu? Meikäläisen turvallisuus karut sato siihen. Tätä mä tuohon. Töyskentelypakki tuohon näköisen. Ohto lamppua, jos teet niin kovaa sana. Tuossa on 2-7 ja mikä tässä? 2-6, kyllä sillä 2-5 saapi auki, jos niikseen tulee. Eikö kummipääse menneekin? Noin menee auki. Siinähän on heti 2-5 vieressä. Ihan puhtaasti laiskuttaa, niin enkihän alakaan kaivamaan tuota. No. Ei, kun se oli taas väärää suuntaan. Nähdään sitä on melko Uuno Aapo. Ettenkö sanois. Tuo pyörii tuossa, kun se on väli ja tuossa tuo läpivienti. Sille ei oo niinku mitään tehdä. Minun on niin suunnattomasti ärsyttää tämä kone. Tämä on väärin, tämä letku. Tuleeko he tuosta tuo? JJP, paneeko mikä se oli tämä panta? Milläpähän se muuten luistaa, vai ei?
Kestää kato, ei käytä mitään öljyä lentää, kun ei käytä noita. Huomin päässä olevia liikkeitä. Noin. Sitten otamme jälleen. Minä en tiedä, näkyykö tässä nyt oikein hirveästi, kun ollaan täältä työvalojen ulottumattomissa. No vähän paha kyllä. No se oli kyllä minun omaa vikaa, kun minä väärin muistin tuon letkon pittuun. Mutta se ei haitannut silloin, kun minä tuota... Miten se tämä on täältä hypännyt välistapo? Minä katsoin, on jollain kiinni laittanut tämän vaakalle kuin yhden kerran. Tuo reunimainen jotenkin tuntuu, että tuo on niinku päälle. Pikkusen niinku punneissa. Entä tällä puolella? Tähän pitäisi olla se jutska. Luistaako tuo? Luistaa. Luistaahan se kun naputteli. Oho. Tämä on vähän huono tämä. Noppäähän tämä on käyttävä, mutta tämä on vähän huono justiinsa sen takia, kun se ei purista, niin ne pyörii kaikki nuo letkut tuolla teidän sisässä. Niin se pystyy jäämään mihin asentoon vain tämä, mikä JP-panta tämä oli. Kokeillaanko me siihen kirjan? Kun se on nyt puomisuora. Älä mä lähe letku pyörimään. Tuo kans sitten. Kilistet. Ei ähkyy. Mutta kiinni. Ja muistatteko vielä missä on letkut? Letkut löysä. On tää. Laitimmaan. Anna olla laitimmainen kerta. Nyt katsotaan. Nythän ne rajahtaa tonne sivuun, kun ne on. Huomi on vaakasuorassa. Katsotaan mä keriytyykö se siitä. Eipä keriy. Ne jää vieläkin tuon lötköttä. Joku siinä on nyt vääntynyt tuossa tätä. Ei no ihan oikein oo. No, pitää kahtoa kuiten. Kahtaakkalle tekee kuormia, että pystyy. Oho, ja väärää kun. Väärää suunta, joo. Noin, ja
Noin ja... Onko se liian eessä tämä nosturi? Eikö väärää suunta? Sylinteri ei ole nokimaisessa lenkissä. Joo, puomikyyttin kaakosäätimestä virta loppuu kohta. Eli oleva akku finiitto. No. Nää no nyt näkyy tuota olevan tuolla puomin päällä. Letkut. Oi. Pysyy pääke. Annanpa tuu viimeisen. Avaimmat ei sotkeutunut öljyyn. Ei oo öljyn kanssa torposta. Öljyn kanssa ei oo porhasta. Tavallaan alkaa kahtelemaan se seuraava. Seuraava lanssipaikka. Missä se oli? Siinä meni varttiko vähän sen tuota touhuun. Katsotaan, se saattaa olla, että näkyy niin kirkkaana videossa, että ei tarvitse tuota rullulurraa. Se on tuossa, pitää mennä tuonne. Niin. Muurijärve ja... Se näyttäisi niin kuin se Övermuurijärvi. Joo, tuollahan se on. Joo. Mitä siellä on? Siellähän on puuta ja varaa. Puuta ja varaa, joo. Tukkeihin olisi vai enää kerkeä mennä kohta puolen tunnin päästä kiinni. Olen vielä hiiden kaukana. Joo, kyllä se sieltä löytyy kyllä. Lasettelemaan. Häläpäti hämmää, häpäti hää. Hashtag Jonnet ei muista, kuka tuota noin sanoo aikanaan. Vinkkinä, että se oli pikku kakkosessa. Tuossa kävi yhden sakkolenkin jo ajamassa, kun tuota... Ei ollut kartta auki. Piti käydä tuolla pari kilometriä ajaa ohi tuosta lehtien haarasta. Ja siellä tuli sitten yksi kylätien pahalainen vastaan, niin siinä pyöräytin sitten ympäri. Tulin takaisin sitten tänne. Ajatuksissaan. Täällähän on Saarisavo tuolta tuttua lava-aattoa. Parkissa. Onko nämä metsäkonneen valot vai mitkä valot nämä? Melko varmasti, kun on tullut metsän siimeksessä. Katsotaan sammakkohyppi, eipä ajeta päälle. Kerkätkö mennä sen verran sivuun? Täällähän on puuta hyvin voimakkaasti. Onko näissä numerot? Se on tuo spray-kone on täällä näkyy.
tykkiä, mikä hän tekee spreimaalilla. Eikö sillä kirjoittimella? Kahteen varviin on laadettu tuota 3-metrisiäkin. Ui, ui, ui. Heiluttaja, keikuttaja. Joko täällä on vähän sen näköinen niin kuin kenturainen aukio tulle, että vois saa ympäri. Voi jummi jammi, että on iso, iso pylpyrä täällä. Oho, täällä aijaukka kuorman kanssa ympäri. Kuorman kanssa ympäri, joo. On täällä on jäänyt tuota pusikkojen raivaamiset tuota tekemättä. Tuo se tekee paljon tuo kun se tuota mitenpä tässä nyt ilmansuunnat passaa, mutta tuota kyllähän se melko iso osa ajasta tietenkin päivästä on tuota varjossa jompikumpi puoli tiestä aina, niin tahtoo olla pirunen niin hittaasti kuivuu sitten kun varjostaa nuo, varsinkin jos ne on vielä, että ne olisi kaatunut tielle päin nuo vesakat. Niin tuossa meillä yksi mehtaautotie sinne ihan kylän kuppeessa on siinä Kaaliksen tien varressa. Niin. Siinä oli, että ajettiin pariina syksynä, kun siitä käytiin, ei siellä isoja, mutta joitain kuormia käytiin aina hakemassa. Niin. Pirus ei tahtonut kuivua se tie niin keväällä. Tai siis keväällä, niin se ei tahtonut alkaa lähteä niinku kuivumaan se tie, ei ollenkaan. Kun tielle oli kaatunut vesakot, vaan nyt tuota, oliko se toissa syksy vaan milloin, niin ne kaatavat sitten ne vesakot pois, niin aina pitkään mennyt, niin saan kuivu se tie. Vaan on se selvä, kun varjossa tönöttää ne tiet, niin tuota, ei aurinko pääse, eikä tuulen henkäys. Tilan ahtautta. Pitäisikö se jättää tuuhon vähän niinku huulille tämän, niin se sopii tuota sopii vielä sen ropuri tuohon purkamaan etupuolelle. Tirpastaapa siitä surista, eiku piristävät sumpit. Tämä puhe elinmatka, jos sattuu. Sattuukin, että tuota oi. Joku hurja on tuota joku horja olisi tulossa tänne päin. Tietää jonkunlaista merkkiä niille antaa. Eli eikä nyt perkele tänne työntykyhtä. Minähän oon jo tää. Oli siinä niitä numeroita tuossa. Vaakasta ei ole kyllä mitään tietoa, mitä se näyttää, kun nyt on ruutikuivia. Ruutikuivia koivuja ajan. Eihän se pysynyt se letkunippu tulla päälle. Kyllähän se on. Ne on käytettävä tuota kaikki löysälle. Niin kuin minä tuon etulukon kiinni laitoin. Ja mitä punnituksia nuo sitten on. Katsotaan miten se käypi äijän kanssa, eikö noiden letkujen kanssa äijällä. Sehän saattaa olla, että tuota ne asettuukin siihen, kun ne äsken kyytiin laitan, niin ne oli vähän sillä. Ei luonnollisesta asennosta laittanut niitä. Minä mulla näyttää tämä kamera. Ui ku kitis. Ui kylmiä värreitä tuli. Sorkkua tuossa rungon päällä. Katsotaan diagnostiikka, että mitä se näyttää, kun ei mitään ohju. Se kyllä näyttää ihan tuota
semmosia lukemia, niin kuin se on näyttänytkin, mutta sehän saattaa nyt tehdä. No. Nollatpaakaan nyt itse. Heti on valtava numeropuutus. Oikein Roniin latva tuo. Valtava oksakin olisi. Oi, miten tämä nykyyttelee ja rynksyttelee ja remuua. 4 kiloa mukaan otti tuolle, kun se heilutteli. Väärään aikaan paino. Oi. Miten se on pitkä? Oliko niin pitkä tuo puu? No. Niin oli niin pirun pitki. Sillä meni vinksin lonksin. Täällä on tyyväykset samalle ilmansuunnalle kaikki. Katoanko kumipuuko se oliko pomppasi tuo? Tuossa lueskentelin tuota iltalehteä, niin siellähän taas joku apinarokko WHO oli laittanut tuota, mikä se on se maailman terveysjärjestön maailmanlaajuisen hätätilan, kun apinarokko on lähtenyt tuota Afrikan maista liikenteessä. Niinkö sitä taas ihmiset tuota lyhyen banniin. Ei kyllä oo, niin no toisaalta se oli ihan jännää aikaa silloin. Edellinen tuota pandemia, mutta tuota ei loppuun. Oho, miten se tuon koivun kanssa, kun miskään se poikki, minä lyön tuu. Tää tippuuko se siitä? Ei se tipu sitä mihin. On se pitää nyt johon sujuuten. Joo, niin ei tarvinnut tuota ylimääräisiä liikkeitä, liikehintoja suunnitella, kun tuota... Saasko... Oi, kaahaita koko lahti. Tolopan nokka. No. Sieltä sinä olet tullutkin, niin saat mennä takaisin. Ja tämä tuolta, niin se ei lähde vyöryskentelemään. No suoppaat nähä, suoppaat nähä. Eikö se sieltä lähde, niin on irtanaa sen näköinen. Ei kun roikku. Thank you.
Oh. Ui kaahemilla. Tipahtakaapa. No. Pitääkö ottaa matkaan tuommoisella? Ei pitänyt, kun se ei lähtenyt matkaan. Käännän tämä vähän poikittain ja otan kyllä uusiksi. Nyt se on se. Oi kun kutittaa takaharaa. Onko nämä mukaan nämä saatanan kemmeitä nämä puu? On mukaan 9 tonnia. Alkaa noin täällä olla. Uskonko minä tuon? Pidon ei tullut kärryä katsottua, että näyttääkö se oikeeta painaa. Minkä tyhjyjä. Käymäänpä tsiikaamassa Eagle. Saapä siihen verran, ei tullut hirveitä ylityksi. Ei täällä oo. On, mutta sojota. Voi kauhe kun meni. Tuulilinssi tuota. Miksi se ei kärryä mukaan tunnista? Millä kautta eilen peräs? Mikä on nyt? Pitääkö se APC-johto käyttää irti? Käytetään. No se kävi sen verran. No nyt se ainakin kävi, kun lähti kokonaan. Kuuluuhan tuossa supsuttelijan. Katsotaan mitä se nyt näyttää. Ei se näytä mitään. Nyt se alkoi näyttää. Onkohan tuota muutettu tuota? Ei tuo kyllä ihan oikee on. Ihan oikee ei kyllä oo. Kyllä se tunnistaa, kun telinpanneen nousemaan, niin eikö väärä nappistus. Onko se sitten semmoisen asennossa, että se könöttää miten sattuu? En tiedä. Sehän saattaa tietysti olla, kun se... Ei, kylläkö se tasaisella siinä on.
tasaisella tässä on. Oh, mikä on? Oh, oh. Pannaan nyt perse tuntumaan. Vai onko se sitten, että se on? Ei se saatana voi olla noin kevyttä. Koska tuo 10,5 tonnia mukaan. No minä nyt 6 tukkia tein, niin silloin se kyllä näytti painajia, mutta kun se mulla on silloin epäilytty, se kun se näytti niin älyttömiä painoja. Älyttömiä painoja, joo. Melko kevästi, että on kyllä nousseet. Saattaa ne olla kevästi. Sehän puratuttaa vähemmäksi. Siinä on liikko. Eihän se sen kummempi ole. Varalta lyöpi ihan täytteen. Sillä on ainakin täys kuorma. On kyllä hirveä määrä noita 3 metrissä. Ei me tuommoista latkusta laiteta tuon pohjapuuksi. Sehän tuota lähtee kaikki nuo ilmaletkut kävelemään tuolta rullan välistä. Ja tämä ainakin persetuntumalla ehkä. Niin on, oli ihan oikein, että CD-100 niin kourallinen oli tuossa. On sillä senttirakova tuolla. Se on tämä pitkään aikaan, kun ei ole ollut, niin tulla nousee nämä epäilyt, synkät pilvet taivahalle. Miten ne menneen? Tämähän oppii kun muutaman hasardikuorman viemi. Nyt pyssy nuo letkut tuolla puomin takana. Mikä siellä on, kun meinaa valoa, että se on ruoho? On se kakka, miten tämä tuntuu? Onko tämä, että kerran niin sattuu tuota niin jämäkästi tämä tukijalat, niin on tämä kovaa tämä maasta, kun tietän, että sinne jalat painun. On niin jämy tuota 900, niin mitäs tämä on? Oli se ton. Ja se varmaan aika liikittää paikka. Kyllä se alkaa olla pirun melko synkkä. Tai ihan pilikko, ei ihan vielä ole pilikko pimme. Pikkusen on kajastaa tuo taivas vielä. Pari viikkoa niin se alkaa olla puolilta öin. Tivuuppa siltä pohja. Ja aivan tuota sysimusta. No,
Mä en leikannut. Mä oon niinku niitä kuivia koivuja tällaista sinne. Just tässä samalla lailla ne on noussut, että ei niinku, ei mitään vastustele. Missä siinä on rajaa noiden pikkutukkien kanssa, että ei lähde ainakaan kovin hirveästi niitä matkaa. Siinä nyt alkaa pikkuhiljaa näkymään. Millä on se ruska? Oi, tuu elää. Ja toinen pää on rungon väliin päin. Ruskamaratoni. Miten se on? Tää on melkein kahtos. Pitikö tuo lähteä pirun juomia tuota tarjoamaan tuota juoksijolle siellä? Eivät tälle nälissä, eikö jonossaan juoksen tälle. Ei tullut käyttöäkään monituiseen vuoteen muistaakseni siellä. Oi, sinnehän meni jo kaksi pikkusta puuta tuon. Miten minä ne onnistuu sinne laittamaan? Tuo ei, tämä laitimmanne ei oo pikkutukki vaan nuo. Tuone on pikkupuit. Tuolla on vielä yksi pitkä tuolla seassa. Tämä on tuo poosta. Tämä on varmaan sortun. No niin. Kävin niinku oonastelin. Niin, ei oo tullut. Onko minä maratonilla käynyt? Nytkö täällä on tällä pohjoisessa? Ei, enää minä oo käynyt, kun sehän on ollut sitä. Koko ajan oli sitä koko koronahässäkkää, niin tullut lähettyä sillä. Olisiko te mukava käydä juoksijoita kahtomassa? Melko kovat pöminät siellä on. Niin se on semmonen mukava, kun se on syksy, niin siellä ihmisillä alkaa tuota olla. Ketkä on noita tunturissa kävijöitä, niin alkavat olla tuota syksyä rinnuksissa. Siellä on aika tuota riehakasta meininkiä. No. Oi, leuat oli sen verran ravolla. Pääsi karkuun. Puolikymmentä kertaa, kun minä olen käynyt kaikkien ruskamaratonia kahtelemassa. Ensimmäinen taisi olla joskus. Olisiko se 09 se oli? Yhden kerran kävi sitten tuolta. Etelä-Ruotsissa silloin olin, niin silloin lensin tuota. Varasi jo hyvissä ajoin, niin eiköhän ollut sillä viikolla niin kauhea lentsu. Eihän sen minäkään ollut perusti, kyllä minä lähdin käymään sillä, vai ei, sehän meni aivan. Aivan mökillä makkoilemisen, ei sitä jaksanut käydä missään. Kauhia räkää taati oli. Silloin oli niin jakokuorma. Lento oli niin jakokuormaa satunko. Ei tietenkään tähän aikaan vuodesta niin hirveitä lentomääriä. Tai niin on nykyään niitä lentää, mutta silloin siitä ei ole 6-7 vuotta aikaa. Niin. On sitä enempi. Oli kuitenkin niin. Jakokuorma sattui, se Helsingistä lensi Finnaari ensin tuonne Ivaloon ja Ivaloon puotti, ketä sinne oli menossa ja siitä jatkettiin sitten Kittiin.
Kittilästä lensi sitten tuonne. Tai siinä otti sitten tietenkin Ivalosta, otti Helsinkiin lähtien tietenkin. Ja jos oli Kittilä meni jätä, niin kyyttiin siinä. Ja sitten pallu oli suora tuolla. Sen samalla lailla lensi se pallu lento, että se ensin se Ivalosta tuli Kittilä. Suoraan niitä, että eivät resouta. Ja resouta luulevat vielä, että itse on tehnyt kuorma. Tuosta pitää pyörättää melkein noita tyviä taaksepäin, niin ei nouse tuo keskiosa tuosta pystyy. No. Tuo katsotaan, käymme melkein kahtamassa piruutu, mitä se nyt näyttää tuolla autossa, tuo kärry painaa. Voi kauheita minkälaisia oksia. Kuuset on kerran niin painavemman tuntuisia. Miten se on mahdollista? Periaatteessa tuore. Oo, ihan tuore kippuu olla näin kevyyttä. Kestää latoa silmittömästi. Oi, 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 oi. Kourassa on öljypisarat. No tippuiko ne sillä mulla, kun minä sitä kääntelin ja vääntelin niitä letkuja. Miten se ei aikaisemmin sattunut silmään? Onko se mennyt näkemään? Ei, katse näkee. Lähinäkö se alkaa kyllä olla. Melko vaan. Onko ne kahta puolen kourannut? Eli ei kyllä se mahto olla. On se tulta kyllä märkä tuo, mutta onko se... Tein on vähän kauan, että se ei turskahda saatana silmille. Onko se niitä... Ei sieltä lennä. Se varmaan silloin, kun se kasteli silloin, kun minä käytin aakin, kun minä oion noita letkuja. Kun hän tuo toiselta puolelta on tuo koura, niin... Märkä. Voiko tulla tuon laita avonaisena vielä parempaa sinne vielä?
oikein pönkkäpuun kanssa. Ai se ei ottanut, oli niin hätäinen nostutus. Eiku pahe painallu. Oh, siinä ainakin on tuota täysnippu tuossa. Sitä ei voi nyt kukkat kiistää. Ei se ollutkaan. Minä jo luulin, että se sattuu kerralla sinne, joo. Mä vaan kahtoin, mitä se painelee. Pannaan samalla tuo koura tuonne. Nipun kuppeille, niin näkee sitten, että mikä siinä oli tuo. Mikä siinä oli se homman nimi? Otetaan mä hanskat matkaan tuosta, jos joutuu työjelemään. Vai enkä minä sitten kiristänyt vaan tarpeeksi? Sekö siinä oli? Vaan pyörähtikö se auki sitten, kun... No on kyllä vähän mysteeritilanne. Se vaan, olisiko se piru, että se vaan mulla siinä... Että se kasteli siinä, kun minä tuot... Pärkkäsin niin... $23,000 pitäisi olla. Ei, se on kauhia. Eiku... Miten ne menee nyt? No. Eikö minä panin 16,000 pirun pimputteja. 16,000 pistin, niin sehän 7, vähän yli 7, 7,5 tonnia. 23,5 tonnia. Ja se 1600 vale, eli siellä on 24,000 on nyt. Eikö ookki? $24,000. No, eikä ku. Enkä minä ala vaihtamaan piru, jos sieltä ei niinku oikeesti ala lentämään yli. Kyllähän tuolle kun taivuttelee, niin sehän yleensä lirauttaa tuota letkua pitkin tulemaan. Varsinkin tämmönen lämmin, nytkin lämmin öli. Tuommosia, mitähän tuossa on? 50 asteista. Ei ihan, ei varmaan niinkään kuin 45 asteista. No, katsotaan mitä sitten. Kannaan katsotaan.
kouranpyörittäjä se ainakaan kun on toisella puolella, toisella lajilla puomia on kouranpyörittykselle. Se on tuo auki kiinni, vai ei tuo kyllä tälle toiselle puolelle, niin ei oo tuota tullu tippoja. Tää oli äskettäin taaksepäin tuu. Nää yleensä tippuu tuonne kouran takapuolelle, kun sitä lastataan näin, niin, ja tuon letkunippu, kun on tuolla nyt niin takapuolella. Takapuolella, niin se tota valluu tuonne takapuolelle kouraa tuo öljystys, jos niikseen tulee. Kontakti. Täällä tuosta tuommoinen tuo kaahe oksahässäkkä niin ottanut. Ihan yksittäisenä nostona kyllä. Saavisee siihen niinkä hyvälle, hyville sijoituksille. Pistepaako. Tämä on valtava mäki mulla täällä, että pitääkö tätä ottaa tuosta. Rintuksen päästä. On se kyllä mukavaa, kun on vielä lämmin. Mä en hirveästi tarvi ennen tai palella hytistään taas. Mä vielä on kesän jäljellä, kun ei pottuja on nostettu ylös. Mulla se on helppo tuota seurata siinä, kun kottoa kylille päin kulkee, niin siinä on pottuvarmarilla valtavat perunapellot. Huomaa, milloin alkaa niin olla syksy hyvin, hyvin pitkällä, kun potunnostokone ilmestyy pellolle. Sitten on peli menetetty, kun hirvimiehet alkaa liikkua. Silloin tietää, että nyt ei ole enää mitään tehtävissä tämän kesän kanssa.
tuolta vähän yli, niin törötti tuonne ulospäin tuon nokka. Mistä kohtaa minä otan, että se ei lähde vyöry? Ja nämä melko kevästi nousi. No, oksahankaan tarttu kiinni. Joo, sehän on meillä se Puolan reissu tosiaan, kun itse asiassa tasan nyt on 14 päivä, niin siellähän ollaan jo niin kuin 2 päivää, toista päivää ollut, ne on 12 päivää sinne mennään. Nyt on 14 päivä, niin se on taas tuota Tesla-reissu meillä eteissä. Lähetään tuota sedän ja kahden serkkupojan kanssa lähen tuota neljään tyttöön ajellaan sen. On melko aikaiset on piru lähöt. Oho, lähöt kun tuota uikkaa käsi. Kun sinne nyt se ajo. Kuski lähtee kävelemään. Oulusta pitää lähteä ajamaan jo. Tämä pitää 3 aikana, kun se pitää lähteä. Hetkinen. Niin, 3 aikana tämä pitää olla, kun se oli 2. Oliko se 12.30, kun se oli se lähtee? Aamu yöllä lähtee ajamaan. Takaisin tulo on kans sitten niin Varsovassa ja meillä kun on sitten Raija-Airilla, kun otin tänne Raija-Airillahan on luonnollisesti sitten kaikki halavat kentät käytössä, niin se on sitten 40 kilometrin päässä se kenttä siellä. Niin. Sielläkin pitää 3 aikaa lähteä sitten, kun lento lähti muistaakseni 5.45, kun se lähti. Vai 4.45, kummi se oli. Sitten se tietenkin on. 8:30 aikaa on, ollaan tuota Helsingissä. Helsinki-Vantaalla, se on suora lento. Niin se vissiin meni tuota autoa hakemaan, kun ne kuski tuossa. Vieläkö ne nämä on havuja vai mitä? Ei kyllä ne nämä on pikku tukki. No! Semmoistahan se on. Tämä kyllä on hullu. Onko tämä tosi, että nämä oikeastaan näin päätellään? Epäilyttää vahvasti. Hyvin vahvasti epäilyttää.
1,5 näyttää tuu. No. Sinne päin. Ei oo sinne päin. Ei saatana renkaa. Kauhia paino. Onko se sitten vaikka se? Tämä on kyllä nyt mysteeri. No joo. Tää lappuperu mulla virtaa siellä kun aloin vähentelemään sen. Peittääkö se tätä ruuttu? Mitähän minä siinä sanon? Sannaanko minä jotta, että puottaa vähemmäksi joku kourallinen? 3 kouraa minä otin vähemmäksi vaan. Oispa ne kestänyt ollakin. Ja kyllä se tuo... Ja niin se oli tämä mikä ei perkele. Niin. Joo, se kärry oli, niin se oli semmoisen hyllyn päällä. Sehän oli viimeinen akseli tuota... Viimeinen akseli oli kato semmoisessa... Pussi oli melkein suorana siellä, niin sillä se näytti niin älyttömiä. Miettikö se 40... Mitä se näytti? 48 tonnia näytti tuolle kärrylle ja siitä se puolitoukku 1600 pois. Sillä vähensi vai ei niitä olisi tarvinnut vähentää. Niin... Auto jäi kevyeksi, auto on ollut 30 ja mitä se oli. Se olisi justiinsa ollut 7.4, kun olisin jättänyt ne. Tai kärry jättänyt täytteen. No, eipä tuo nyt niin oo. Niin oo pitkälle matkalle tuossa tuo kuorma ollut. Ei isoa vahinkoa tullut. Tuo nyt täällä alkaa kahtoa, mutta melkein tässä kateelle. Se on pirun kun tuonne hallin pihalle menneen, niin se tulee jotenkin niin kiire, kun siinä kotiin lähellä on. Niin. Melkein tässä kahto tuo letkuhomma, että mikä se on tuo, kun se kastelee. Jääkö ne mulla sitten löyhälle ja vaan pyörikö ne auki nuo letkut, vai mitä se tekee? Tuossa perjantaina Mersulla ensimmäinen katsastu. Tuo on vähän... Eiku...
Eikö oli? Ei, kun se oli septi, se oli ensi kuun puolella. Minä en aloin miettimään, että kun se oli kahtoa sitä varrausta, niin perjantai 13. päivän. Niin eihän se voi pitää paikkaansa, kun nyt ei ollut, mikä se on 15. päivän puolella, kun sitä nyt jo edetään. No, hän. Pätki. Tää ei oo tuohon laetta. Mikä älä tulee rehana? Karamellipaperi. Ei voi mennä ihan tonne nurmikolle, jos te joutuu tuolta sivuluotosta letkua kaivamaan. No niin. Konttorihommat ei. Saan mikrofoninkin vähän virittaa tuohon. Oi, kuuluu jottaa kuitenkin. Katsotaan tätä letkuhommaa. Tämä se on tämä reunimmainen, se on märkänä. Mutta mistä asti se niinku valuuttaa? Täältä kai se niinku mutterista asti tulla. Onko se löysällä? Ei. Ei, kyllähän se tuli piru siitä, kun minä käytin auki. Tää pitäis tähän nokkaan tehdä vaikka itellä tuo. Ite tuo pantako. Kehtoas. Minä luulen, että se tuli tältä mutterista asti. Jos ei halokin juuresta kuseen, mutta kun sieltä ei valumalla tullut, kun minä tuossa. Me tässä sitä kokkeli ja ihan pari tippaa tuli tuohon kaahakylyttiin. Joo, nämä on. Joo. Kyllä kai minä näen ne hyvin, niin tämän nyt niinkö hyväksyn tämän homman. Se oli ihan kuiva, niin tietin, että se alkaa vuotamaan halokin juurista, mutta kun se oli kuiva silloin, kun ennen kuin minä aloin säätelemään näitä letkuja. Ja onko tuo, että se käyttää on irti?
Mikä se oli? Peltimutteri, se on 27. Siin. Ei, kyllähän ne mohtaa kuule saatana olla löysällä. Löysällä taisi on. Löysällä on. En vetänyt vissiin tarpeeksi. Iukka. No. Ei täältäkään vuotanut, kun ne vetää sitä vääntelijä. Se on koko täältä holokista. Märkä tulet, kun... Nyt on laittaa saatana. Pyyhkäs tähän vähän puhtaaksi, kun kerran tuo rätti on vieressä. Oi, oi. Eikä se auta, kun lähtee yöselekään iskettämään himaa kohti tästä. Eihän se sen kummempi ole. Housuja vähän nostaa ylemmin. Ei kovin näytä joo joumieheltä.